luulimme pitkään tietävämme, mistä tulemme. Me rakensimme tarinan kivistä ja työkaluista, hautauksista ja esineistä, jotka säilyivät maassa. Se oli hyvä tarina, mutta se ei ollut koko tarina. Kun Eurooppa alkoi lämmetä noin 14 500 vuotta sitten ja jäätiköt vetäytyivät, maa ei ollut tyhjä, eikä se ollut valmis. Me lähdimme liikkeelle. Esi-isämme kulkivat hitaasti pohjoiseen, seuraten eläimiä, vettä ja vuoden aikoja. He eivät tienneet olevansa osa historiaa. He tekivät vain sen, mitä ihmiset aina ovat tehneet. Etsivät elämää. Pitkään ajattelimme, että tämä riitti selittämään meidät. Mutta vasta aivan hiljattain opimme kuuntelemaan jotakin, mikä oli ollut siellä koko ajan. Me opimme lukemaan DNAta. Ja silloin ymmärsimme jotain olennaista. Euroopan historia ei ollut väärä. Se oli keskeneräinen. DNA ei kertonut meille sankareista tai kansoista. Se kertoi liikkeestä, kohtaamisista ja ihmisistä, jotka sekoittuivat toisiinsa kauan ennen kuin tiesivät kuuluvansa mihinkään. Tämä on tarina siitä, mitä DNA kertoo meistä. Euroopan ensimmäisistä uudisasukkaista. Kun jää alkoi vetäytyä, Eurooppa muuttui. Maisema, joka oli ollut pitkään hiljainen ja kylmä, alkoi elää uudelleen. Jäätiköt perääntyivät, metsät levisivät, eläimet palasivat. Ja me seurasimme perässä. Emme saapuneet kerralla, emme vallanneet mannerta yhdessä suuressa liikkeessä. Me kuljimme pieninä ryhminä, hitaasti, seuraten riistaa, vettä ja vuoden aikojen rytmiä. Me olimme metsästäjiä ja keräilijöitä, liikkuvia ihmisiä maailmassa, joka ei vielä kuulunut kenellekään. Pitkään ajattelimme, että nämä ihmiset olivat vain välivaihe, että heidän tarinansa pyyhkiytyi pois, kun myöhemmät kulttuurit saapuivat. Mutta DNA kertoo meille jotain muuta. Se kertoo, että nämä ihmiset eivät kadonneet. He eivät hävinneet historian hämärään. He ovat meissä yhä. Meidän perimässämme on jälkiä ihmisistä, jotka istuivat nuotion äärellä 10 000 vuotta sitten. Ihmisistä, jotka tunsivat jokaisen joen ja jokaisen eläimen reitin. Heidän maailmansa ei ollut yksinkertainen. Se vaati taitoa, muistia ja kykyä sopeutua. Tämä oli Euroopan ensimmäinen asutus. Ei valtakunta, ei kansa, vaan elämä, joka liikkui luonnon ehdoilla. Ja vaikka maailma muuttui heidän ympärillään, me kannamme yhä heidän tarinaansa mukanamme. Pitkään maailmamme oli liikkeessä. Me seurasimme eläimiä. Me vaihdoimme leiriä vuoden aikojen mukaan. Maa ei kuulunut meille. Me kuuluimme maalle. Mutta sitten jotakin muuttui. Kaikki ei enää liikkunut. Eurooppaan saapui ihmisiä, jotka toivat mukanaan uuden ajatuksen. Maan voi ottaa haltuun. He kylvivät siemeniä. He rakensivat pysyviä koteja. He jäivät. Ja kun etsimme heidän lähtöpaikkaansa, katse kääntyy etelään. Anatolia. Konjan tasanko nykyisessä Turkissa. Alue, jossa ihminen siirtyi keräilystä viljelyyn ja jossa maa ruokki uudenlaista elämää. Pitkään ajateltiin, että eurooppalaiset vain omaksuivat viljelyn idean. Että tieto kulki, mutta ihmiset eivät. Mutta DNA vihjasi toista. Ja läpimurto syntyi, kun opimme, mistä DNA kannattaa etsiä. Sisäkorvan pieni luu, kiviluu, säilyttää perimää poikkeuksellisen pitkään. Kun siitä alettiin ottaa näytteitä, menneisyys alkoi puhua uudella tarkkuudella. Silloin kävi näkyväksi, että viljely ei tullut Eurooppaan vain taitona, vaan myös ihmisinä. Anatolialaiset muuttivat Eurooppaan. He toivat mukanaan elämäntapansa ja myös geeninsä. Ja heidän perimänsä ilmestyy samoihin paikkoihin, joissa maanviljely näkyy ensimmäistä kertaa.
Vuosisatojen ja vuosituhansien kuluessa heidän jälkeläisensä jatkoivat matkaa länteen ja etelään, kohti Välimeren saaria ja aina Iberian reunoille saakka. Aluksi ryhmät eivät sekoittuneet paljon. Kohtaamisia oli, mutta rajat kulkivat arjessa. Ketä pidettiin omana ja keneen ei menty naimisiin. Tämä ei ollut vain uusi taito. Se oli uusi tapa katsoa maailmaa. Yhtäkkiä elämä ei enää perustunut liikkeeseen, vaan odottamiseen, sadon onnistumiseen, vuoden aikojen arvaamattomuuteen. Me emme tiedä, miten ensimmäiset kohtaamiset tapahtuivat. Näkivätkö metsästäjäkeräilijät viljelevät ihmiset uhkana vai mahdollisuutena? DNA ei kerro meille sanoja, mutta se kertoo, että kohtaaminen oli todellinen. Kaikki eivät sulautuneet heti. Ryhmät elivät rinnakkain, joskus erillään, joskus lähekkäin. Tämä ei ollut rauhallinen siirtymä. Se oli hidas, jännitteinen muutos. Uusi elämäntapa levisi. Ei siksi, että se olisi ollut parempi, vaan siksi, että se mahdollisti enemmän ihmisiä. Ja kun ihmisiä on enemmän, maailma muuttuu heidän mukanaan. Meidän tarinassamme tämä oli ensimmäinen suuri murros. Hetki, jolloin kaikki se, mikä oli ollut tuttua, alkoi väistyä. Ja mikään ei enää palannut entiselleen. Muutos ei aina pyydä lupaa. Kun se saapuu, se ei kysy, olemmeko valmiita. Se vain tulee. Noin 5400 vuotta sitten Eurooppaan ilmestyi uusi kulttuuri. Corded ware, nuora keraaminen. Saviastioita, joihin painettiin narun jälki märässä savessa. Hautalöydöt kertoivat elämästä, ja DNA kertoi jotakin odottamatonta. Heidän perimässään oli selvä, uusi kerros. Sellaista, jota ei juuri näkynyt neoliittisissa maanviljelijöissä. Se oli merkki yhteydestä kauemmas itään, aroille ja metsäaroille. Syvään menneisyyteen, joka juuret ulottuvat lopulta myös Siperian suuntaan. Sitten tuli kolmas aalto. Noin 5000 vuotta sitten Etelä-Venäjän ja Itä-Ukrainan aroilta lähti liikkeelle ihmisiä, joiden maailma oli toisenlainen kuin mikään aiemmin. Jamnaja. He eivät rakentaneet pysyviä kyliä. He eivät jääneet odottamaan satoa. He liikkuivat. Nopeammin kuin kukaan ennen heitä. Hevonen muutti kaiken. Matkat lyhenivät. Etäisyydet menettivät merkityksensä. Maailma, joka oli aiemmin ollut laaja ja hidas, alkoi supistua. He kuljettivat mukanaan karjaa, työkaluja ja uusia tapoja. He tunsivat pyörän, ja he osasivat käyttää sitä liikkeen jatkeena. Me emme tiedä, miltä ensimmäinen kohtaaminen tuntui. Näkyikö horisontissa vain pölyä ja liikettä? Tuntuiko se uhkalta vai mahdollisuudelta selviytyä? DNA kertoo meille sen, mitä tarinat eivät ole säilyttäneet. Tämä ei ollut vain kulttuurin leviäminen. Tämä oli ihmisten liike. Nopea, voimakas ja laaja. Joillakin alueilla vanhat tavat katosivat lähes kokonaan. Ihmisiä jäi, ihmisiä lähti, ja jotkut eivät jääneet lainkaan. Meidän perimässämme tämä näkyy yhä. Se kertoo ajasta, jolloin Eurooppa muuttui pysyvästi. Ajasta, jolloin väestöt sekoittuivat, ei tasapainossa, vaan liikkeen voimasta. Ja tämänkin ajanjakson varjoissa kulki jotakin muuta. Joistakin tuon ajan ihmisten jäännöksistä on löydetty ruttoa aiheuttavan bakteerin DNAta. Emme tiedä, miltä se tuntui silloin. Emme tiedä, ketkä olivat vastustuskykyisiä, mutta tiedämme, että tauditkin liikkuivat, ihmisten mukana. Tämä ei ollut tarina yhdestä kansasta. Tämä oli tarina murroksesta, joka jätti jäljen meihin kaikkiin. Ja sen jälkeen mikään ei enää ollut entisellään. Kaiken tämän liikkeen jälkeen on helppo nähdä vain se, mikä katosi. Tavat, kielet ja maailmat, jotka eivät säilyneet. Mutta DNA muistuttaa meitä jostakin muusta. Se kertoo, että mikään ei hävinnyt kokonaan.
Ihmiset sekoittuivat. Elämä jatkui. Me emme ole yhden hetken tai yhden ryhmän perillisiä. Me olemme monien matkojen tulos. Metsästäjien kärsivällisyys, viljelijöiden sitkeys, liikkuvien ihmisten sopeutumiskyky. Kaikki tämä elää meissä yhä. Ja kun puhumme kielistä, yhdestä perinnöstä keskustellaan yhä. Aroilta saapuneen aallon ajoitus osuu yhteen indoeurooppalaisten kielten leviämisen kanssa. Yksityiskohdista kiistellään, mutta jälki on vahva. DNA ei jaa meitä voittajiin ja häviäjiin. Se ei kerro, kuka oli oikeassa. Se kertoo, että me selvisimme yhdessä. Kun katsomme Eurooppaa tänään, näemme rajoja ja kieliä. Mutta kun katsomme DNAta, näemme jotakin muuta. Yhteyden. Tarinan, joka ei kuulu yhdelle kansalle, vaan meille kaikille. Me emme ole historian lopputulos. Me olemme sen jatko. Ja ehkä juuri siksi tällä tarinalla on merkitystä vielä tänään. Me etsimme pitkään vastauksia maasta, mutta lopulta vastaus löytyi meistä itsestämme. DNA ei kertonut meille yksinkertaista alkuperää. Se kertoi liikkeestä, kohtaamisista ja ihmisistä, jotka muokkasivat Eurooppaa askel kerrallaan. Me emme ole yhden tarinan perillisiä. Me olemme monien matkojen tulos. Kun katsomme menneisyyttä DNAn kautta, emme näe vain sitä, mistä tulimme. Me näemme, miksi olemme täällä. Tämä tarina ei pääty meihin. Se jatkuu.